Oppitunti 1. Tienvarsien ratkaisu. Vaihda rengas ja jatka matkaa seikkailun jälkeen. Kuvittelitko koskaan, että asunto opettaa niin paljon? Tienvarsiongelmat testaavat kärsivällisyyttä ja käytännön taitoa. Opin pysymään rauhallisena ja noudattamaan järjestelmällisiä vaiheita. Minkä työkalun tavoitit ensin? Hain varaosan, tunkin ja avaimen tavaratilasta. Tarkistitko ajoneuvosta turvallisen työpaikan? Siirsin meidät olkapäähän ja sytytin hätävalot päälle. Käytitkö seisontajarrua ennen kuin aloitit? Tein, estääkseni tahattoman rullaamisen työskennellessämme. Kuinka löysätit korvakumutterit alun perin? Käytin tasaista voimaa ja ristikkäisiä kuvioita strippumisen välttämiseksi. Nostitko auton vasta osittaisen löystymisen jälkeen? Tein varmistaakseni vakauden estäen samalla pyörän pyörimisen. Sijoitettiinko tunkki oikean nostopisteen alle? Sijoitin vahvistetun nostopisteen lähellä pyörän kaivoa. Nostitko ajoneuvon vain tarpeeksi korkealle renkaan tyhjentämiseksi? Nostin sen varovaisesti välttääkseni ylipitenemistä ja epävakautta. Kuinka nopeasti poistit tyhjän renkaan? Poistin sen tiukilla, tasaisilla liikkeillä nastojen suojaamiseksi. Tarkistitko varaosan ennen sen asentamista? Tarkistin rengaspaineen ja etsin näkyviä vaurioita. Oliko varaosan asennus suoraviivaista vai hankalaa? Asennus vaati huolellista kohdistusta ja tasaista painetta. Kiristitkö ensin mutterit käsin? Kiristelin käsin ennen auton laskemista pyörän istuimiseksi. Kiristitkö mutterit tähtikuvion jälkeenpäin? Kiristelin ristikkäin tasaisen vääntömomentin jakautumisen varmistamiseksi. Lasketko ajoneuvoa hitaasti ja tarkistatko vääntömomentin uudelleen? Laskeuduin hitaasti ja viimeistelin kiristämisen jakoavaimella. Varmistitko työkalut ja säilytitkö asunnon turvallisesti? Laitoin työkalut niiden lokeroon ja kääritin asunnon pussiin. Dokumentoitko sijainnin ja ajan ennen matkan jatkamista? Huomasin mailimerkin ja ennätysten ja turvallisuuden ajan. Muuttiko tapaus arvostustasi valmiutta kohtaan? Se korosti tiedon, työkalujen ja rauhallisuuden arvoa. Tuletko kantamaan täyden hätäpakkauksen eteenpäin? Mukana on lävistyskorjaussarja, heijastava kolmio ja käsineet. Tarjosivatko paikalliset apua työskennellessäsi tien varsilla? Ohittava autoilija pysähtyi ja tarjosi hyödyllisiä neuvoja ystävällisesti. Hyväksytkö apua vai kieltäydytkö kohteliaasti? Hyväksyin toisen käden, kun sitä tarjottiin kiitollisesti. Käytitkö hetkeä harjoitellaksesi keskusteluenglantia? Tein, kysyin kysymyksiä ja vahvistin terminologian ääneen. Auttoiko vaiheiden selittäminen kielen säilyttämistä? Verbalisoimiset toimet vahvistivat sanastoa ja menettelyverbejä. Oliko vararaha riittävä jäljellä olevaan matkaan? Se kuljetti meidät lähimpään huoltoasemaan, ammattimaiseen korjaukseen. Harkitsitko varaosan vaihtamista uudella renkaalla heti? Vertasin kustannuksia ja turvallisuutta ja valitsin pysyvän korvaavan. Muuttiko odottamaton tauko matkasuunnitelmiasi?
Se lyhensi eräänä päivänä, mutta lisäsi ikimuistoisen kokemuksen. Tapasitko muita matkustajia odottaessasi autotallissa? Tapasin perheen, joka jakoi paikallisia reittiehdotuksia ja välipaloja. Rikastuttivatko nämä kohtaamiset matkaa viivästyksestä huolimatta? He loivat uusia tarinoita ja ystävällisiä yhteyksiä tielle. Dokumentoitko korjausprosessin myöhempää tarvetta varten? Nauhoitin muistiinpanoja ja valokuvia tulevien tienvarsitoimien ohjaamiseksi. Opetatko muille, miten rengas vaihdetaan nyt? Aion osoittaa askel askeleelta tulevassa videotunnissa. Uskotko, että tällaiset käytännön oppitunnit houkuttelevat katsojia? Käytännöllinen, aito sisältö herättää yleisön sitoutumista ja luottamusta. Voisiko kiistoja syntyä turvallisuusneuvoista ilman ammatillista sertifiointia? Se saattaa, joten selkeät vastuuvapauslausekkeet ja kannustus hakea ammattiapua ovat välttämättömiä. Sisällytätkö turvallisuusvaroituksia mihin tahansa opetussisältöön? Korostan turvallisuustarkastuksia, paikallisia määräyksiä ja milloin apua pyydetään. Voidaanko tienvarsitapahtumat muuttaa opettavaksi, trendikkääksi sisällöksi? Rehellisellä tarinankerronnalla, hyödyllisillä vinkeillä ja kunnioittavalla kehystyksellä ne resonoivat usein laajasti. Muuttiko kokemus itseluottamustasi yksin matkustamiseen? Se lisäsi itseluottamustani ja korosti valmistautumisen arvoa. Kokoaisitko tarkistuslistan tulevia tiematkoja varten? Luettelen työkaluja, yhteystietoja ja yksinkertaisia menettelymuistutuksia. Pitäisikö matkustajien harjoitella renkaiden vaihtoa ennen hätätilannetta? Harjoittelu turvallisessa ympäristössä lisää osaamista ja vähentää paniikkia. Suositteletko harjoittelua ystävän tai mentorin kanssa? Harjoittelu kokeneen henkilön kanssa nopeuttaa oppimista ja turvallisuutta. Opitko tienvarsiavusta yllättäviä kulttuuriopetuksia? Opin, että ystävällisyys eri kulttuureissa esiintyy usein odottamattomina hetkinä. Integroitko kielitaidon käytännön työpajoihin? Kielen ja käytännön taitojen yhdistäminen luo hyödyllisiä, ikimuistoisia oppitunteja. Pitäisikö isännöitsijöiden kannustaa katsojia valmistautumaan yleisiin matkustusonnettomuuksiin? Valmistelu antaa matkustajille mahdollisuuden ja vähentää yllätysten kielteisiä vaikutuksia. Herättikö tapaus keskustelua seuraajiesi keskuudessa riskistä ja autonomiasta? Jotkut keskustelivat siitä, opetetaanko käytännön korjauksia vai soitetaanko aina ammattilaisille. Kuinka sovittelit tätä kiistaa yleisösi kanssa? Annoin tasapainoisia tietoja, selkeät turvallisuusohjeet ja kutsuin asiantuntijakommentteja. Kutsutko autoteknikon tarkistamaan menetelmäsi kameralla? Asiantuntijavalidointi lisää uskottavuutta ja vähentää väärän tiedon riskejä. Tuliko tienvarsitunti yksi katsotuimmista latauksistasi? Katsojamäärä kasvoi käytännön merkityksen ja aidon kertomuksen vuoksi. Aiotko jatkaa sisällön tuottamista, jossa seikkailu sekoitetaan opetukseen? Aion jatkaa todellisten kokemusten yhdistämistä selkeisiin, muodollisiin selityksiin oppijoille. Vahvistiko renkaan vaihto lopulta luottamustasi tiimityöhön? Se vahvisti, että rauhallinen yhteistyö ja selkeät roolit ratkaisevat välittömät ongelmat tehokkaasti. Suunnittelen tulevia matkoja paremmalla valmistautumisella, dokumentoin käytännön taitoja
ja kannatan kunnioittavaa, turvallisuutta etusijalla olevaa oppimista. Oppitunti 2. Tarkka leivonta ja keittiökeskustelu. Mikä on kypsennysaika, jos se olisi paistettava 375 astetta? Vaadittu aika riippuu reseptistä ja annoskoosta. Paistatko yhden suuren lautasen vai monia pieniä esineitä? Pienemmät annokset päättyvät usein nopeammin ja vaativat huolellista tarkkailua. Vaikuttaako uunityyppi vaadittuun paistoaikaan? Konvektiouunit kypsyvät usein nopeammin kiertävän ilman vuoksi. Pitäisikö minun lyhentää aikaa konvektioasetusta käytettäessä? Vähennä aikaa tai laske lämpötilaa hieman liiallisen paistamisen välttämiseksi. Vaikuttavatko pannumateriaalin erot lämmönsiirtoon? Tummat metallipannut imevät lämpöä ja voivat ruskistua reunat nopeammin. Vaatiiko lasi tai keramiikka ajan säätämistä? Lasi ja keramiikka säilyttävät lämmön ja saattavat tarvita hieman pidempään kypsennystä. Pitäisikö minun esilämmittää uuni kokonaan ennen astian asettamista sisälle? Esilämmitys takaa tasaisen lämpötilan ja tasaisen kypsennyksen. Onko järkevää käyttää uunin lämpömittaria tarkkuuden vuoksi? Uunin lämpömittari tarkistaa todellisen sisäisen lämpötilan ja vähentää arvailuja. Miten korkeus vaikuttaa paistamiseen 375 astetta? Suuremmat korkeudet voivat vaatia pidempiä aikoja ja säädettyjä nesteitä tai hapatusta. Pitäisikö minun telttaa astia kalvolla liiallisen ruskistumisen estämiseksi? Kalvolla varustettu telttapinta suojaa pintoja ja antaa sisätilojen viimeistelyn. Milloin on tarkoituksenmukaista kääntää pannua paistamisen aikana? Kierrä tasaisen ruskistumisen varmistamiseksi, jos uunissa on kuumia pisteitä tai epätasainen lämmitys. Kuinka voin testata kypsyyttä luottamatta pelkästään aikaan? Käytä vartaata, hammastikkua tai sisäistä lämpömittaria tarkkaan arviointiin. Mikä sisäinen lämpötila osoittaa turvallisesti paistetun suolaisen ruuan? Monet suolaiset ruuat saavuttavat turvallisuuden noin 165 Fahrenheit-asteessa. Mikä sisäinen lämpötila osoittaa, että kakku on tehty? Kakkuja tehdään usein, kun varta tulee puhtaana ja kimpoaa kevyesti takaisin. Pitäisikö minun ottaa huomioon siirrettävä ruoanlaitto astian poistamisen jälkeen? Lepo antaa sisäisen lämpötilan nousta hieman ja mehut laskeutua. Kuinka kauan vuokan tulisi levätä ennen tarjoilua? Lyhyt 5 tai 10 minuutin lepo parantaa tekstuuria ja tarjoilun laatua. Muuttaako kosteuden läsnäolo reseptissä paistoaikaa? Korkean kosteuden reseptit vaativat usein pidemmän paistamisen ylimääräisen nesteen haihduttamiseksi. Pitäisikö tiheät taikinat paistaa alhaisemmassa lämpötilassa pidempään? Alhaisemmat lämpötilat estävät ulkopinnan palamisen ja mahdollistavat tasaisen ruoanlaiton sisätiloissa. Onko 375 astetta sopiva vihannesten paahtamiseen? Se toimii hyvin herkille juurille, mutta korkeampi lämpö voi karamellisoitua ja rapeuttaa enemmän. Muuttaisiko paistaminen ennen paistamista vaadittua uuniaikaa? Paistaminen lisää makua ja voi lyhentää lopulliseen ruskistumiseen tarvittavaa aikaa. Kuinka sokeripitoisuus vaikuttaa ruskistumiseen 375 astetta? Suurempi sokeripitoisuus edistää nopeampaa karamellisoitumista ja tummempia kuoria. Pitäisikö minun seurata visuaalisesti, kun ajastin lähestyy nollaa? Visuaaliset vihjeet estävät ylipaistamisen ja säilyttävät suunnitellun tekstuurin ja värin.
Ovatko konvektio ja perinteiset leivonta-asetukset keskenään vaihdettavissa resepteissä? Ne eivät ole identtisiä. Konversiot parantavat tuloksia ja estävät yllätyksiä. Muuttaako useiden telineiden käyttö kypsennysaikaa? Useat telineet voivat muuttaa ilmavirtaa. Harkitse etäisyyttä ja mahdollista pyörimistä. Pitäisikö hauraat leivonnaiset sijoittaa uunin keskelle? Keskiasennus takaa tasaisimman lämpöaltistuksen ja hellävaraisen paistamisen. Voivatko resepteissä julkaistut paistoajat vaihdella tuotemerkin ja tekijän mukaan? Kyllä, kirjoittajat testaavat tietyissä olosuhteissa, joten ajat voivat vaihdella käytännössä. Onko kiistanalaista vaatia yhtä lopullista paistoaikaa? Jäykkä vaatimus jättää muuttujat huomiotta, kokeneet leipurit sopeutuvat olosuhteisiin. Voisivatko yleisön odotukset terävyydestä ja pehmeydestä luoda keskustelua? Tekstuurin mieltymykset herättävät usein vilkasta keskustelua kokkien ja katsojien keskuudessa. Pitäisikö turvallisuuden olla aina etusijalla ihanteellisen ulkonäön edelle? Elintarviketurvallisuus on ensiarvoisen tärkeää ja voittaa esteettiset huolenaiheet joka kerta. Parantaako pikalukevan lämpömittarin käyttö johdonmukaisuutta? Pikalukevat lämpömittarit tarjoavat nopean ja luotettavan kypsyyden todentamisen. Ovatko visuaaliset signaalit, kuten kuplivat reunat, luotettavia vuokiin? Kuplivat ja ruskeat reunat ovat hyviä merkkejä, mutta ne on vahvistettava sisäisesti. Pitäisikö minun alentaa sokerilasin lämpötiloja palamisen välttämiseksi? Alhaisemmat uunin lämpötilat tai myöhempi lasite estävät paahtamisen. Voiko reseptin skaalaus vaatia suhteellisia aikamuutoksia? Suuremmat määrät vaativat usein pidempää aikaa, kun taas pienemmät erät valmistuvat nopeammin. Luottavatko ammattikeittiöt enemmän tuntumaan kuin ajastimiin? Ammattilaiset yhdistävät ajoituksen kosketus- ja visuaaliseen arviointiin tarkkuuden saavuttamiseksi. Onko vaarana poistaa astia liian aikaisin kärsimättömyyden vuoksi? Liian aikaisin poistaminen tuottaa alikypsät sisätilat ja vaarantaa turvallisuuden. Pitäisikö minun pitää yksityiskohtaisia muistiinpanoja ajoista ja lämpötiloista myöhempää tarvetta varten? Muistiinpanojen tekeminen luo henkilökohtaisen reseptin, joka sopii uuniisi ja mieltymyksiisi. Vaikuttaako yleisön palaute katsojilta haluamiini ajoituksiin? Katsojakokeet voivat paljastaa hyödyllisiä säätöjä eri laitteissa. Voisiko erilaisten ajoitusmenetelmien lähettäminen olla trendikästä sisältöä? Vertailevat testit houkuttelevat sitoutumista ja kannustavat yleisön osallistumiseen. Onko eettistä esittää yksi menetelmä yleisesti oikeana kameralla? Vaihtoehtojen esittäminen ja muuttujien selittäminen kunnioittaa katsojia ja edistää luottamusta. Lisävätkö dramaattiset hidastetut kuvat kuplivista pinnoista hypeä? Elokuvallinen esitys voi lisätä vetovoimaa, mutta sen ei pitäisi johtaa harhaan tuloksista. Pitäisikö kiistanalaisia väitteitä salaisista oikoteista välttää? Avoimuus kompromisseista estää pettymyksiä ja lisää uskottavuutta. Kouluttaako ja rauhoittaako lämpömittarin käytön esittely oppijoita? Esitykset opettavat tekniikkaa ja vähentävät ahdistusta ajoituksesta. Pitäisikö minun sisällyttää vaihtoehtoiset lämpötilat herkille tai tiheille esineille? Vaihtoehtojen tarjoaminen antaa katsojille mahdollisuuden mukauttaa reseptejä tarpeisiinsa. Onko epäonnistuneiden yritysten ja korjausten näyttäminen arvokasta sisältöä?
Rehelliset epäonnistumiset opettavat joustavuutta ja käytännön vianmääritystaitoja. Voisivatko katsojat keskustella terävien reunojen suosimisesta kosteisiin sisätiloihin verrattuna? Tällaiset keskustelut ovat yleisiä, lisäävät sitoutumista ja yhteisön keskustelua. Pitäisikö minun suositella lepoaikoja nimenomaisesti jokaiselle reseptille? Selkeät lepo-ohjeet parantavat tekstuuria ja tarjoilun laatua. Ovatko kannustavat kokeilut konvektio, tuuletin tai leivonta-asetuksilla hyödyllisiä? Kokeiluun kannustaminen lisää luottamusta ja teknistä ymmärrystä. Pitäisikö minun varoittaa katsojia uunin luukun avaamisen taajuudesta? Toistuva oven avaaminen vähentää uunin lämpötilaa ja pidentää kypsennysaikaa. Arvostetaanko viimeinen vinkki ajastimien ja lämpömittarien käytöstä? Käytännön työkalut ja selkeät neuvot auttavat oppijoita toistamaan johdonmukaisia tuloksia. Suosittelen tarkistamaan pikalukemisella lämpömittarilla ja säätämään aikaa pannun koon, uunityypin ja visuaalisten vihjeiden mukaan. Oppitunti 3. Innovaatioiden neuvonta puolustuksessa. Sotilasjohtajan neuvonantajan on tasapainotettava innovaatioetiikkaan. Hän auttaa kehittämään uusia koneita operatiivisen edun saavuttamiseksi. Mitkä vastuualueet liittyvät tällaiseen neuvoa antavaan rooliin? Vastuu sisältää kansainvälisen oikeuden noudattamisen varmistamisen. Pitäisikö neuvonantajan harkita tekniikan humanitaarisia vaikutuksia? Humanitaaristen seurausten on perustuttava suunnittelu- ja käyttöönottopäätöksiin. Vaikuttavatko kaksikäyttöiset tekniikat eettistä arviointia? Kaksoiskäyttömahdollisuudet edellyttävät tiukkaa riskinarviointia ja valvontaa. Pitäisikö avoimuuden kuulua neuvontaprosessiin mahdollisuuksien mukaan? Avoimuus lisää kansalaisten luottamusta, mutta saattaa olla ristiriidassa turvallisuustarpeiden kanssa. Kuinka salassapitovelvollisuus voidaan sovittaa yhteen demokraattisen vastuun kanssa? Valvontaelimet ja luokitellut tiedotustilaisuudet voivat tasapainottaa turvallisuuden ja vastuuvelvollisuuden. Onko riippumattomalla eettisellä arvioinnilla rooli sotilaallisissa hankkeissa? Riippumattomat arviointipaneelit tarjoavat ulkoisia näkökulmia ja moraalitarkastuksia. Tarvitsevatko insinöörit ja tutkijat selkeää eettistä ohjausta? Selkeät ohjeet auttavat teknisiä ryhmiä ennakoimaan sosiaalisia vaikutuksia. Pitäisikö lakiasiainneuvoja olla mukana jo varhaisessa vaiheessa? Varhainen oikeudellinen panos estää rikkomuksia ja kalliita uudelleensuunnitteluja. Rajoittaako kansainvälinen humanitaarinen oikeus tiettyjä asetyyppejä? Laki kieltää mielivaltaiset ja epäinhimilliset sodankäynnin keinot. Pitäisikö ei-tappavia vaihtoehtoja priorisoida mahdollisuuksien mukaan? Ei-tappavat vaihtoehdot voivat saavuttaa tavoitteet minimoiden haitat. Herättävätkö autonomiset järjestelmät uusia moraalisia ja oikeudellisia kysymyksiä? Autonomia haastaa vastuullisuuden ja päätöksenteon konflikteissa. Pitäisikö ihmisten säilyttää merkityksellinen hallinta tappavasta voimasta? Mielekäs inhimillinen valvonta on edelleen laajalti hyväksytty suoja. Voisiko koneoppiminen tuoda arvaamattoman käyttäytymisen aseissa? Arvaamattomuus lisää riskiä ja vaatii varovaista validointia. Pitäisikö tiukat testausprotokollat olla pakollisia uusille järjestelmille? Laaja testaus realistisissa olosuhteissa vähentää odottamattomia vikoja. Hyväksyvätkö vastustajat nopeasti samanlaisia tekniikoita?
Leviämisriski tarkoittaa, että strateginen etu voi olla lyhytaikainen. Pitäisikö yhteentoimivuuden liitännäisten järjestelmien kanssa ohjata suunnitteluvalintoja? Yhteentoimivuus parantaa koalition tehokkuutta ja logistista tukea. Vähentääkö hankintojen avoimuus korruptiota ja väärinkäytöksiä? Avoimet hankinnat ja tarkastukset estävät väärinkäytöksiä ja jätteitä. Pitäisikö kestävyyden ja elinkaarikustannusten muokata laitevalintoja? Pitkäaikainen kunnossapito ja ympäristövaikutukset vaikuttavat käyttövalmiuteen. Voiko eettiseen suunnitteluun sisältyä siviili-infrastruktuurivahinkojen minimointi? Sivuvaikutuksia rajoittava muotoilu suojaa siviilejä ja säilyttää laillisuuden. Pitäisikö tietosuojaan puuttua, kun järjestelmät keräävät tietoja? Tietojen hallinta ja minimointi suojaavat ei-taistelijoiden yksityisyyttä ja oikeuksia. Vaikuttaako julkinen käsitys uusien koneiden poliittiseen tukeen? Käsitys muokkaa politiikkaa. Negatiiviset näkemykset voivat rajoittaa ohjelmia nopeasti. Pitäisikö neuvonantajien olla yhteydessä kansalaisyhteiskuntaan ja armeijan ulkopuolisiin asiantuntijoihin? Osallistava vuoropuhelu laajentaa näkemystä ja ennakoi yhteiskunnallisia huolenaiheita. Vahvistetaanko moraaliset ongelmat, kun henki on vaakalaudalla? Korkeat panokset edellyttävät tehostettua moraalista valvontaa ja menettelyllisiä takeita. Pitäisikö koulutuksessa painottaa operaattoreiden oikeudellista ja eettistä päätöksentekoa? Koulutus sisältää normeja ja vähentää laittomien toimien todennäköisyyttä. Integroituvatko selkeät sitoutumissäännöt automaattisiin ominaisuuksiin? Sääntöjen on oltava yhteensopivia järjestelmän käyttäytymisen ja ihmisen valvonnan kanssa. Voiko väärinkäyttöä tapahtua paineen tai väärän tiedon alaisena? Stressaavat olosuhteet lisäävät väärinkäytön riskiä ilman vankkoja suojatoimia. Pitäisikö vikaturvallinen ja sirohajoaminen rakentaa järjestelmiin? Vikaturvalliset mekanismit estävät katastrofaaliset virheet ja mahdollistavat palautumisen. Paljastavatko punainen tiimityö ja kontradiktorinen testaus haavoittuvuuksia? Haastavat järjestelmät realistisilla uhkilla paljastavat heikkoudet varhaisessa vaiheessa. Pitäisikö valmiussuunnitelmissa puuttua järjestelmän vaarantamiseen tai kaappaamiseen? Varautumiset suojaavat herkkiä tekniikoita ja lieventävät eskalaatiota. Ovatko vientivalvonnat tehokkaita leviämisen rajoittamisessa? Valvonta auttaa, mutta vaatii kansainvälistä yhteistyötä ja täytäntöönpanoa. Pitäisikö eettisten puitteiden mukautua tekniikan kehittyessä? Jatkuva tarkistaminen varmistaa, että kehykset pysyvät merkityksellisinä ja tiukkoina. Edistävätkö ilmiantajien suoja väärinkäytöksistä ilmoittamista? Vahva suoja mahdollistaa vastuullisuuden ja estää väärinkäytöksiä. Pitäisikö hankintojen suosia toimittajia, joilla on eettisiä sitoumuksia? Toimittajastandardit edistävät vastuullista kehitystä koko toimitusketjussa. Voisiko julkinen keskustelu sotilaallisesta innovaatiosta muuttua polarisoivaksi? Keskustelut voivat olla kiistanalaisia, mutta ne ovat välttämättömiä demokraattisen valvonnan kannalta. Pitäisikö neuvonantajien laatia selkeät, näyttöön perustuvat perustelut hankkeille? Todisteet ja avoimet perustelut vahvistavat politiikan legitimiteettiä. Tukeeko simulointi ja mallinnus eettisiä vaikutusennusteita? Mallinnus auttaa ennustamaan tuloksia ja tiedottaa paremmista päätöksistä. Onko siviilivahinkoriskin mittaamiseen hyväksyttyjä mittareita?
Vakiintuneet kehykset arvioivat haittoja, mutta vaativat kontekstikohtaista kalibrointia. Pitäisikö kansainvälisiä normeja noudattaa epävakautta aiheuttavien järjestelmien rajoittamiseksi? Yhteiset normit vähentävät asekilpailuja ja edistävät hillintää valtioiden välillä. Yhdenmukaistaako yhteistyö liittolaisten kanssa eettisiä normeja alueellisesti? Koordinointi kumppaneiden kanssa yhdenmukaistaa lähestymistapoja ja estää porsaanreikiä. Pitäisikö investointeja sietokykyyn ja taistelemattomiin kykyihin jatkaa? Resilienssi-investoinnit vähentävät haavoittuvuutta ja täydentävät kovaa valtaa. Voiko ei-sotilaallinen tutkimus tuottaa kaksinkertaista hyötyä siviiliyhteiskunnalle? Monet tekniikat siirtyvät siviilikäyttöön laajoilla eduilla. Pitäisikö julkisessa viestinnässä painottaa pelkästään suojatoimia ja suojatoimia? Viestinnän on oltava rehellistä, ei pelkästään rauhoittavaa, uskottavuuden säilyttämiseksi. Vaikuttavatko kulttuuriset ja institutionaaliset ennakkoluulot neuvoa antaviin tuomioihin? Tietoisuus puolueellisuudesta on välttämätöntä virheellisten prioriteettien ja sokeiden pisteiden välttämiseksi. Pitäisikö kannustinrakenteiden palkita eettistä noudattamista ohjelmissa? Kannustimet yhdenmukaistavat käyttäytymisen moraalisiin ja oikeudellisiin velvoitteisiin tehokkaasti. Mukautuuko iteratiivinen katsaus ohjelmia uusiin todisteisiin ja normeihin? Iteraatio mahdollistaa korjauksen ja jatkuvan eettisen yhdenmukaistamisen. Pitäisikö ura-arviointien sisältää eettiset suorituskykymittarit? Eettiset mittarit vahvistavat institutionaalisia arvoja ja pitkäaikaista eheyttä. Vahvistaako yhteistyö kansainvälisen oikeuden asiantuntijoiden kanssa politiikkaa? Oikeudellinen asiantuntemus varmistaa vaatimusten mukaisuuden ja auttaa luomaan vankat normit. Voisivatko kiistanalaiset hankkeet vahingoittaa kansainvälistä mainetta, jos niitä käsitellään väärin? Väärä käsittely voi heikentää uskottavuutta ja aiheuttaa sanktioita tai vastareaktioita. Pitäisikö neuvonantajien dokumentoida päätöksentekoa koskevat perustelut tulevalle vastuulle? Dokumentointi säilyttää avoimuuden ja auttaa takautuvaa arviointia. Ovatko riippumattomat tarkastukset hyödyllisiä pitkän aikavälin ohjelmien valvonnassa? Tarkastukset tarjoavat puolueettoman arvioinnin ja lisäävät kansalaisten luottamusta. Pitäisikö investointien inhimilliseen pääomaan vastata teknisiä tavoitteita? Ammattitaitoinen henkilöstö on välttämätöntä järjestelmien vastuullisen toiminnan, ylläpidon ja hallinnan kannalta. Onko kehityksen eettisillä laiminlyönneillä strategisia seurauksia? Eettiset epäonnistumiset voivat heikentää tehtäviä ja strategisia tavoitteita syvästi. Pitäisikö etiikan ja lain koulutuksen olla teknologeille pakollista? Pakollinen koulutus edistää vastuullista innovointia ja tietoon perustuvia valintoja. Edistävätkö kiistat tiettyjen koneiden ympärillä kansainvälistä vuoropuhelua? Kiista voi katalysoida sopimuksia ja yhteistyöhallintoa, jos niitä kanavoidaan rakentavasti. Pitäisikö neuvonantajien priorisoida deeskalaatiokykyä ja puolustavaa käyttöä? Puolustus- ja eskalaatiotoimintojen priorisointi vähentää eskalaatioriskejä. Auttaako tiukka julkinen keskustelu asettamaan lailliset rajat sotatekniikalle? Avoin keskustelu määrittelee hyväksyttävät rajat ja tehostaa demokraattista valvontaa. Pitäisikö neuvonantajan suositella vaiheittaista, huolellisesti seurattua käyttöönottoa? Vaiheittainen käyttöönotto seurannalla mahdollistaa arvioinnin ja kurssin korjauksen. Ottaako johtaja vastuun sekä innovaatioista että sen seurauksista?
Johtajuuden on hyväksyttävä vastuu päätöksistä ja niiden moraalisista tuloksista. Suosittelen varovaisuutta, vaadin oikeudellisia ja eettisiä takeita ja tuen vastuullista teknistä kehitystä. Oppitunti 4. Taksin lähtövuoropuhelu. Erinomainen. Tarttukaamme nyt laukkumme ja lähdetään hakemaan taksia. Oletko varma, että kuljettaja löytää meidät helposti? Vahvistan noutopaikan ja jaan tarkat koordinaatit. Tarkistatko myös taksilupan ja henkilöllisyystodistuksen? Tunnusten tarkistaminen vähentää palvelujen väärentämisen riskiä. Pitäisikö meidän vahvistaa arvioitu hinta ennen saapumista? Hinnan vahvistaminen estää väärinkäsityksiä ja yllätyksiä. Kysytkö, hyväksyykö kuljettaja kortteja vai vain käteistä? Maksuvaihtoehtojen tunteminen auttaa välttämään viime hetken ongelmia. Pitäisikö meidän varmistaa, että mittari käy lähdön jälkeen? Juoksumittari antaa läpinäkyvän kirjauksen matkasta. Huomaatko taksiyhtiön ja ajoneuvon numeron turvallisuuden vuoksi? Näiden yksityiskohtien tallentaminen parantaa vastuullisuutta, jos ongelmia ilmenee. Pitäisikö meidän verrata kyytipuhelusovelluksia hinnan ja luotettavuuden suhteen? Vaihtoehtojen vertailu tuottaa usein parhaan tasapainon kustannusten ja luottamuksen välillä. Asetatko tarkan määränpään kiertoteiden välttämiseksi? Selkeät ohjeet estävät tarpeettomat kiertotiet ja ajan menetykset. Pitäisikö meidän jakaa reaaliaikainen sijaintimme luotettavan yhteyshenkilön kanssa? Reitin jakaminen lisää turvallisuutta ja mielenrauhaa. Pyydätkö hiljaisen matkan, tai sallitko keskustelun kuljettajan kanssa? Meidän pitäisi kysyä kohteliaasti kuljettajan mieltymyksestä keskustella. Pitäisikö meidän välttää keskustelemasta arkaluonteisista henkilökohtaisista aiheista ääneen? Henkilökohtaisten tietojen välttäminen säilyttää yksityisyyden ja vähentää riskiä. Vahvistatko lasten tai lastenistuimen saatavuuden tarvittaessa? Turvaistuimet on tarkistettava etukäteen lasten kanssa matkustaville perheille. Pitäisikö meidän varmistaa, että matkatavarat on kiinnitetty tavaratilaan? Turvalliset matkatavarat estävät katoamisen ja suojaavat tavaroita kuljetuksen aikana. Tippaatko paikallisten tapojen ja oikeudenmukaisuuden mukaan? Tippien tulisi heijastaa palvelun laatua ja paikallisia normeja kunnioittavasti. Pitäisikö meidän pyytää kuitti yritys- tai hyvitystarkoituksiin? Kuitti dokumentoi kulut ja tukee myöhempää kirjanpitoa. Suunnitteletko vaihtoehtoisia reittejä raskaan liikenteen sattuessa? Vaihtoehtoiset reitit säästävät aikaa ja vähentävät stressiä ruuhkien ilmetessä. Pitäisikö meidän olla tietoisia ruuhka-ajasta ja erityistapahtumaliikenteestä? Paikallisten aikataulujen tunteminen auttaa välttämään huippuviiveitä ja yllätyksiä. Tarkistatko arvioidun saapumisajan ja viivästymispuskurin? Saapumisen arvioiminen puskuriajalla välttää menetetyt tapaamiset. Pitäisikö meidän olla valppaina epäilyttävän toiminnan varalta noutopisteiden lähellä? Valppaus julkisissa tiloissa minimoi haavoittuvuuden ja säilyttää turvallisuuden. Pyydätkö kuljettajaa vahvistamaan reitin ennen lähtöä? Reitin vahvistus edistää yhteisiä odotuksia ja vähentää virheitä. Pitäisikö meidän välttää arvoesineiden esittelyä lennolle noustessa? Arvoesineiden piilottaminen vähentää kiusausta ja varkausriskiä. Tarkkailetko kuljettajan käyttäytymistä heikentymisen merkkien varalta?
Vaurioitumisen havaitseminen varhaisessa vaiheessa antaa meille mahdollisuuden kieltäytyä matkustamisesta turvallisuuden Pitäisikö vuoksi. meidän kohteliaasti kieltäytyä matkustamasta, jos kuljettaja vaikuttaa turvattomalta? Kyydin hylkääminen vaarallisissa olosuhteissa on harkittua ja perusteltua. Pyydätkö pysähtymistä, jos meidän on säädettävä matkatavaroita tai valmisteltava maksua? Lyhyen pysähdyksen pyytäminen välttää haparoinnin ja hankaluuden kuljetuksen aikana. Pitäisikö meidän pitää helppo pääsy henkilöllisyystodistuksiin ja lippuihin? Käytettävissä olevat asiakirjat nopeuttavat todentamista ja vähentävät stressiä tarkastuspisteissä. Vahvistatko parhaan lähtöpisteen lähellä lopullista määränpäätä? Tarkka palautuspaikka parantaa mukavuutta ja ajoitusta. Pitäisikö meidän huomioida paikalliset taksisäännöt, jotka saattavat poiketa kotoa? Paikallisten sääntöjen ymmärtäminen estää tahattomat rikkomukset ja sakot. Tarkistatko sovellusten monikielisen tuen tai käännöstoiminnot? Käännöstyökalut tekevät viestinnästä sujuvampaa tuntemattomilla alueilla. Pitäisikö kuljettajasta kirjata lyhyitä muistiinpanoja, jos kyyti on poikkeuksellinen tai huono? Palautteen tallentaminen auttaa parantamaan palvelun laatua ja suojelemaan tulevia matkustajia. Harkitsetko hyödyllisten turvallisuusvinkkien jakamista muiden matkailijoiden kanssa verkossa? Vastuullisten neuvojen jakaminen lisää yhteisön tietoisuutta ja valmiutta. Pitäisikö meidän suunnitella tippiä ja maksua sekä paikallisessa valuutassa että korttivarmuuskopioinnissa? Kaksoismaksuvalmius ratkaisee odottamattomat käteis- tai korttiongelmat kätevästi. Kunnioitatko kuljettajan mieltymyksiä pysähdysten ja kiertotien suhteen? Kunnioittavat neuvottelut tasapainottavat tarpeemme kuljettajan ajan ja reittien kanssa. Pitäisikö meidän välttää vastakkainasetteluja ja ilmoittaa ongelmista viranomaisille tai alustoille? Muodollisista ongelmista ilmoittaminen säilyttää turvallisuuden ja dokumentoi tapahtumat oikein. Tarkistatko ajoneuvon puhtauden ja huollon ennen aloittamista? Puhtaat, hyvin hoidetut ajoneuvot osoittavat ammatillisia standardeja ja turvallisuutta. Pitäisikö meidän pitää kohtelias sävy myös hinnoista tai palveluasioista neuvoteltaessa? Kohteliaisuus lisää mahdollisuuksia yhteistyöhön ja vähentää konflikteja. Vahvistatko lopulliset maksut ennen ajoneuvon poistumista? Lopullinen vahvistus estää riidat ja varmistaa tyydyttävän sulkemisen. Pitäisikö meidän tunnustaa erinomainen palvelu positiivisella arvostelulla, kun se ansaitaan? Positiiviset arvostelut palkitsevat hyviä kuljettajia ja ohjaavat muita matkustajia kohti laadukasta palvelua. Pysymmekö tietoisia paikallisista taksihuijausmalleista ja yleisistä varoituksista? Tietoisuus paikallisista huijauksista vähentää petosten uhriksi joutumisen todennäköisyyttä. Pitäisikö meidän ottaa vastaan apua laukkujen kanssa vain kuljettajalta, jos luotamme heihin? Avun vastaanottamisen tulisi perustua havaittuun ammattitaitoon ja mukavuustasoon. Valmistaudutko poistumaan nopeasti ja turvallisesti, kun saavumme pysäkkimme? Nopeat ja huolelliset poistumiset estävät vahingossa tapahtuvan häviämisen ja varmistavat sujuvat siirtymät. Pitäisikö meidän kuljettaa pieni hätäpakkaus odottamattomien viivästysten varalta kuljetuksen aikana? Kompaktisarja tukee mukavuutta ja ratkaisee pienet haitat matkoilla. Vaihdammeko kuljettajan kanssa kohteliaita terveisiä ja jäähyväisiä? Kohtelias vuorovaikutus edistää hyvää tahtoa ja antaa positiivisen sävyn ajelulle. Pitäisikö meidän pysyä joustavana, jos pienet reittimuutokset parantavat tehokkuutta? Joustavuus voi vähentää aikaa ja stressiä, kun muutokset ovat kohtuullisia. Vahvistammeko paluumatkan noutotiedot etukäteen?
Paluukuljetusten ennakkojärjestäminen vähentää epävarmuutta ja viime hetken kiirettä. Pitäisikö kadonneet tavarat dokumentoida välittömästi taksifirmalle? Välitön raportointi lisää mahdollisuutta palauttaa kadonneet tavarat. Kunnioittammeko paikallisia kulttuurisia normeja henkilökohtaisesta tilasta ja keskustelusta kuljettajien kanssa? Normien kunnioittaminen välttää hankaluutta ja edistää keskinäistä kunnioitusta. Pitäisikö meidän harkita myös yhteiskäyttöä vain, jos se ei vaaranna turvallisuutta? Yhdistäminen voi olla taloudellista, mutta se ei saa uhrata yksityisyyttä tai turvallisuutta. Ajoitammeko ylimääräistä aikaa matkustaessamme festivaalien tai juhlapyhien aikana? Festivaalimatkat vaativat suuremmat aikapuskurit ja logistista suunnittelua. Pitäisikö meidän kannustaa muita suunnittelemaan taksien noutoja turvallisuutta ajatellen? Tietoisen suunnittelun edistäminen parantaa matkustajien kollektiivista turvallisuutta ja kokemusta. Pysymmekö rauhallisina ja kohteliaina, jos matkan aikana ilmenee pieniä ongelmia? Rauhallisuus mahdollistaa selkeän ongelman ratkaisun ja säilyttää kunnioittavan vuorovaikutuksen. Pitäisikö meidän tiedustella lyhyesti saapumisen jälkeen, huomioidaksemme mahdolliset seurantatehtävät? Lyhyt selvitys tallentaa kaikki tarvittavat toimet, kuten kuitit tai palaute. Juhlimmeko sujuvaa ajoa, kun kaikki etenee hyvin? Sujuvan matkustamisen tunnustaminen edistää kiitollisuutta ja arvostusta matkasta.